rahat käyttää, Kakara kysyi. Ostan karkkia ja saan kaikkien aikojen parhaan kaverin, Vitello sanoi. Etkä se ole sinä. Ehkä saat vangittua ystävän, ehdotti Kakara. Herranen aika sentään. Kaiva kuoppa, ja kun joku putoaa kuoppaan, niin pelasta hänet. Hän sanoo kiitos paljon ja olette kavereita. Todella huono suunnitelma, Vitello sanoi, ja ajatteli muita suunnitelmia. Muut suunnitelmat olivat kuitenkin vielä huonompia, ja vähän ajan jälkeen hän sanoi, ja tuon kuoppajutun keksin jo ihan itse. Minä autan sinua, Kakara sanoi. Hän ei ollut sellainen, josta pääsee kovin helposti eroon. Olen tosi hyvä kaivamaan. He hakivat pistolapion, haravan ja lapion kotoa äidin luota. Mitä te kaikilla noilla oikein aiotte? Äiti kysyi. Meillä on huono suunnitelma.